lastenrata, amatöörirata ja pro-rata. Ja nyt meillä onkin sitten tulossa uusi hanke, mistä mä voisin kertoa sulle ehkä kohta. Okei. Okay. Ollaan saavuttu Heinolaan ja niin kuin kuva kertoo, niin Kippikselle. Ja täällä on jos jonkun näköistä menoa ja meininkiä. Ja eiköhän frisbeegolf-maailmassa kaikki tuntee jollain määrin tämän Kippiksen meiningin ainakin täällä Suomen maassa. Ja eikö siinä olisi hyvä aihe frisbeegolf-keskustelulle lähteä ihmettelemään, miksi on syntynyt tällainen juttu kuin Heinolan Disc Golf World. Lähdetään katsoa, ketä täältä löytyy. Jere, kerrotko mulle, mikä paikka tää on, vaikka kaikki tän tietää? Äsken kun mä ajelin tänne, mä oon itse asiassa ensimmäistä kertaa Kippiksen oikeesti. Ihan ekaa kertaa, siis kertaa. Livenä. Joo. Voitko sä kuvitella? Monta videoa sä oot selostanut Mieti. Ja kuin hyvin mä oon pystynyt valehtelemaan kaiken, mä tiedän kaiken. Joo. Mutta siihen iso syy on se, koska Kippiksestä kuulee niin paljon. Joo. Ja se, että esimerkiksi munkin on selostajana ollut helppo etsiä sitä tietoa. Joo. Ja niin kuin videoita ja kaikkia, täältä löytyy paljon. Ja vaikka mä oon ite täällä käynyt, niin mä tiedän. Joo. Ja nyt kun mä niin kuin ajoin tota, mä oon ihan, että okei, mä oon käynyt täällä, vaikka mä oon käynyt täällä koskaan. Tää tuntuu niin kuin tutulta paikalta, niin, kun on niin nähnyt ja kuullut kyllä, niin paljon. Kyllä, periaatteessa tulee sellainen, kun tulisi himaa. Mutta kysymykseen. Lähdetään ihan niin kuin perusasioista. Joo. Liikenteeseen, kun frisbeegolf-keskustelusta on kyse. Miksi? Miksi? Eikö se ole aika helppo pieni kysymys? Ihan pieni, lähdetään sitä. Niin. Se on, mä tykkään, se on Simon Sinekin tämmönen markkinoinnin periaate. Lähdetään liikkeelle vähän niin kuin Apple-maisesti. Ja miksi? Ja sitten nämä muut asiat. Tämä on hyvä tapa kuoria. Lähdetään sieltä ytimestä niin kuin ulospäin, eikä sisältä. Jep. Niin kuin ulkoa sisälle päin. No tavallaan miksi? Niin se on se, että vuonna 2001 mä perustin tämän seuran. Mä rupesin pelaamaan vuonna 1997. Ja silloin mä halusin Heinolaan paremmat harrastuspaikat. Mä halusin perustaa seuran, että me saadaan paremmat radat ja me saadaan rahaa. Mutta ei me nuorina poikina tajuttu, että se ei tule muuten ihan tälleen niin kuin sormia napsauttamalla, vaan se vaatii vähän sen duunia. No sitten me löydettiin tässä 2005 vuonna löydettiin tämä Kippiksen rata ja meillä sitten pari kaveria niin kuin siirsi tuolta nämä urheilupuiston vanhat radat tai korit siirsi tänne meille. Meillä oli ensin 9-väyläinen rata täällä, pyydettiin kaupungilta, saatiin pari lisäkoria, me halutaan tehdä vähän parempi pakka, ne oli sieltä, että jee, 3 lisäkoria. Jees, me saatiin 12-väyläinen. Sitten me kysyttiin, että saataisiko vähän vielä lisää ja sitten sanoi, että eikä. No, tää on tää tarina, mitä me kerrotaan sitten. Tää on tää legendaarisin kohta. Me mietimme, mistä me saadaan, kun meillä ei ollut rahaa, me oltiin nuoria, meillä ei ollut mitään. Me tyyliin tehtiin siltoja, näitä tämmösiä ylikulkusiltoja tehtiin eurolavoista. Joo. Mitkä niinku kestää vuoden kaksi sinne hajoaa, pitää uusi, menee hirveesti duuni, kun pitää niinku tehdä samaa juttua monta kertaa. Mutta mitä me tehdään sitten? Mä muistin, että joskus nuorempana, kun mä olin joku 15-vuotias, niin mun faija oli tehnyt mulle pari tämmöistä koria, ihan kuuma sinkittyä ja kaikkea. Mä sanoin iskälle, että voisiko iskä tehdä pari koria meille lisää? Iskä sanoi sitten, että no voihan mä tehdä, että montas tarvii? No mä sanoin, että 50. Isi oli siellä, että ei yskinyt, mutta sanoi vaan, että ymmärrätkö, no kuulepas poikane, sä tarvitset kuule kilometrin ketjua. Siinä kohtaa mä olin hetken aikaa yskä sille, että jahas. Mutta sitten mä tein se, mitä mä yleensä tuppaan tekemään. Eli mä näpyttelin tietokonetta ja soittelin puheluita, niin mä sain järkättyä tämmöisen tietyn DIN-koodin numeroita, minkä on tosi lähellä oikeata ketjumallia. Ja niin sain järjestettyä maahantuojalta meille ketjua. Noniin. Ja sitten sieltä saatiin kilometrin ketjua tänne, iskä teki koreja, ja siinkin saatiin tehtyä tämmöinen järjestelmä. Mä silloin jo opin sen, että yhteistyö on voimaa. Me saatiin sitten tämmöinen niinku frisbee-pointti Helsingistä, niin he osti meille muutaman korin, he maksoi sen laskun ketjuista, niin me saatiin sitten ketjut tavallaan ilmaiseksi, niin kun me annettiin heille koreja. Me tehtiin tämmöinen tavallaan vaihtokauppa. Niin jo silloin nuorempana niin mä oon oppinut sen, että tämmöisiä kun ei ole mitään, mistä tehdä, ei ole rahaa, ei ole muuta kuin intohimoa ja aikaa. Ja halu, se on se miksi. Halu tehdä se parempi rata, tehdä vähän parempi rata, tehdä paremmat harjoitteluolosuhteet, missä voidaan ei vain pelata, vaan missä voidaan treenata frisbeegolfia sen kaikilla osa-alueilla. Että ei tehdä vaan hyvää rataa, vaan tehdään siitä haastava, mikä pakottaa miettimään pelaajaa, pelaajan heittoa. Ei vain, että se heitto osuu maahan, vaan että pelaajan pitää miettiä, missä kulmassa se tulee maahan. Ja koska sen takia täällä Kippiksellä on moni koripaikka, niin lähellä rinnettä sun muuta. Mutta nyt vähän rönsys. Tosiaan me lähdettiin tosiaan tekemään, siinä me saatiin tosiaan nämä koreilla, me saatiin tehtyä 18-väyläinen rata tähän. Ja siinä me oltiin se, että jes, tehdään 21-väyläinen, koska me voidaan tehdä enemmän. Ja siinä meidän piti pro-radalla, meidän piti
tavallaan miellyttää kaikkea, koska se oli vaan ainoa rata, mikä meillä oli täällä. Niin meidän piti miellyttää monia tyyppejä täällä, niin se oli vähän sillä, että meidän piti tehdä kompromisseja huippupelaajille, mutta me ei voitu tehdä vaikeampia, me haluttiin tehdä vielä vaikeampi. Sitten taas meillä itsellemme, kun me osattiin pelata, mutta sitten aloittelee, että ymmärretään, että osaa pelata. Kyllä. No sitten me ruvettiin tekemään tuossa, mä en tiedä, näkyykö kuvassa, mutta tuossa näkyy meidän taustalla, näkyy tämä tämmöinen meidän nykyinen lastenrata. Ja me tehtiin alun perin se lämmittelyradaksi, että kun me tehdään pro-kisoja, ja tänne kun tulee järkätään SM, meillä oli unelma järkätään SM-kisoja tämmöisiä silloinkin, niin me ajateltiin sitten, että meillä niin kun, jos meillä pelaa kaksi poolia, jos täys fieldi pelaa aamusta iltaan koko ajan niin shotgun lähdöillä, niin missä ne tyypit voi lämmitellä, niin me tehtiin lämmittelyrata niille. Ja nykyään se on sitten kids-rata, ja alkuun sekin oli vaan 3, 4, 5 väylää, ja nykyään sekin on 9 väylä tänne etu- ja takatiille. Ja sitten siirrytään vuoteen 2017, niin tuolla kuvaruudun takana näkyy tuolla championship, mä vähän siirryn tuosta, niin championship Leiskan ykkönen, tuttu siellä korin paikka, niin siellä on tehtiin amatöörirata. Ja amatöörirata me löydettiin tämmönen kuin Päijänen Leader-hanke, rahasto, palataan siihen vähän myöhemmin, tuossa kerrotaan niistä juttuja, miten rahoituksia voidaan kerätä radoille. Ja me löydettiin tämmönen leader-asia, me tuumattiin, että pitäisikö pyytää rahat yhteen rataan. Sitten me mietittiin, että jos me pyytää rahat yhteen rataan, niin miksi me voitaisiin pyytää samalta vaikka 3 ratoa? Et kyllä totta. Ne sitten kertoo, jos me ei saada, jos me niin kun, niin. Jos ei käy. Kyllä. Et kyllä ne sitä sanoo. Mut ne sanoikin, että hyvä juttu, tehkää vaan. Ja me oltiin sieltä, mitä ihmettä. Me saatiin sitten amatööriradan 18 väylänen tähän, kumpelin 9 väylänen rata sekä sitten 9 väylänen alun perin piti tulla, mutta tulikin vain 6 väylänen, niin sitten tuli Kirkonkylän koulu. Ja tavallaan siinä kohtaa me huomattiin, että okei, nyt me saatiin tehtyä tämä amatöörirata, niin nythän me voidaan tehdä tuosta meidän pro-radasta vaikeampi. Mutta ensin meidän piti rakentaa tosiaan lapsille oma harjoittelupaikka tai ammattilaisille puttipaikka. Sitten tää tämmönen ihan amatöörirata. Ja sen jälkeen elettiin vuonna 2017, se julkaistiin 2018. Ja sitten sen jälkeen me päästiin niin kun toteuttamaan sitä meidän niin kun pitkäaikaista haavaa, että tehdään pro-radasta vieläkin vaikeampi. Ja sitten me päästiin valmistelemaan tätä kuuluisaa Kippis 2020-hanketta, missä muun muassa Kippis-orgin tämä niin kun termi ja tämä brändäys ja kaikki muu on tehty. Eli tavallaan siirrytään siihen, sitten sitä kohti. Ja silloin vielä tämä oli 21 päivän rata ja siellä oli tämmöisiä lyhyitä neppialueita. Mutta me ruvettiin jo vuonna 2018 ottamaan kantoja pois, me ruvettiin ottamaan risuja pois, me ruvettiin valmistelemaan kaikkea. Meillä on ne väylät valmiina jo ennen kuin me tavallaan julkaistaan sitä. Eli tavallaan monesti me siihen asti oltiin tehty niin, että me tehdään muutoksia ja opastajat tulee sitten kun myöhemmin tulee. Ja sitten shoutoutit Lapinmäen Villelle ja kiitos kun hän jaksoi sitä meidän niin alkuvuosien juttua, koska ihan alun perin kun Pasi Koivu oppi pelaamaan täällä meidän radoilla Kippiksen, hän on Kippiksen kasvattaja, niin hän tosiaan aina kun oppi pelaamaan jonkun väylän paremmin, niin me muutettiin se vaikeimmaksi. Ja sitten me muutettiin taas se vaikeimmaksi. Ja Lapinmäen Ville oli se kaveri, joka yritti pysyä opasteiden kanssa tässä perässä. Joo. Ja me haluttiin tosiaan tehdä niin kuin parempi harjoitteluolosuhde. Ja sitten kun joku oppi pelaamaan sen liian hyvin ja se tavallaan oikas huijausreitti tai joku väylä piti muuttaa. Ja sen takia tavallaan alkuvaiheessa se rata eli tosi paljon ja opasteet ei ikinä pysynyt perässä. Eihän se nykyään toimi. Mutta nykyään me ollaan sitten löydetty tämän iteraation meidän meiningin kautta. Me ollaan löytynyt semmoinen malli, että ensin rakennetaan raudat, radat ja väylät. Ja sen jälkeen kun me päädetään julkaista, niin meillä on opasteet valmiina. Me vaan laitetaan opasteet paikalle ja sitten sen jälkeen vaan rummutetaan somea ja ympärillä, että hei, nyt tää on tehty. Ja tää on se, mihin me pyritään nykyään melkein aina. Nykyään toi talvileijauttikin, niin me taidettiin tuoda opasteet sinne 3 vai 4 päivää myöhässä. Että ei ihan päästy tähän meidän omaan tavoitteeseen, että tuota samaan aikaan. Mutta kumminkin, ja Lapinmäen Villelle shoutoutin siitä, että niin kiitoksia sinun ystävällisestä palautteestasi, niin mitä seurahenkeänä välillä kuuluu, niin sen kautta me ollaan kehitytty. Eli me ollaan sitä kautta opittu se, että me voidaan tehdä tämä asia tällä tavalla. Ja Kippis 2020 me saatiin tehtyä, että meillä oli sen jälkeen tässä lastenrata, amatöörirata ja pro-rata. Ja nyt meillä onkin sitten tulossa uusi hanke, mistä mä voisin kertoa sulle ehkä kohta. Okay. Koska sitten jos päästään niin tähän, kysyt ensin, että miksi, niin se on vahva halu tehdä paremmat harjoitteluolosuhteet. Mä olin 15-vuotias nuori poika, ei ollut mitään paikkoja, missä treenata kunnolla. Oli vain 1-9 väylän rata ja mulla oli aivan järjetön intohimo pelata. Niin kuin kameran toisella puolella, että tiedätte kaikki te fribaheittäjät, mikä se on se intohimo heittää kiekkoa. Ja että haluaa paremmat paikat, missä voi, mielikuvitus vaan rajana. Niin se, että mä halusin rakentaa ikään kuin tämmösen niin kuin unelmaparatiisin tänne. Siis en mä voi sanoa, että mä oon rakentanut tätä, vaan tää meidän yhdistys. Mä oon vaan ollut tää puhuva pää tässä hädityksi. Niin. Mikko saisi puheenvuoroa. Niin se, että... En mä ottais esillä, sä otit esillä, anna mennä vaan. Niin se, että me saadaan rakennettua tänne porukalle tämmönen niin kuin unelmaharjoittelupaikka. Ja niin kuin unelmakisaamispaikka. Kaikki niin kuin, että me ollaan kaikki yhdessä paikassa. Ja
sen takia me oikeastaan ohtaan ehkä sun seuraavan kysymyksen, niin, että mitä meillä täällä kippiksellä sitten on? Et jos sanotaan, että miksi, niin oliko se mitä seuraava? Niin, että jos aloitettiin, niin miksi? Ja sitten niin kun, nyt kun tullaan tähän herran vuoteen 2022, kun me tätä kuvataan, niin missä kippis on nyt niin sanotusti? Yes. Eli mitä täältä nyt löytyy ja mitä on vielä tulossa? Eli mitä löytyy ja mitä tän on tulossa? Yes, no palataan siihen, mitä tulee kohta. Mutta kerrotaan nyt tää hetki. Eli se, mitä meiltä nyt löytyy tällä hetkellä täällä, niin sä varmaan voit ottaa tähän niitä klippejä sitten tähän mun puheen päälle ympäriinsä täältä. Yes. Niin meiltä löytyy täältä, jos lähdetään vaikka nyt isoimmasta pienempään. Yleensä mä aloitan pienemmästä isomman, mutta lähdetään niin kuin tällä kertaa isommasta pienempään. Eli kaikki tietää tämän Kippiksen Pro-radan. Uudiskissa ränkätty maailman viidenneksi parhaaksi radaksi. Ja se on se meidän niin kuin jalokivi tällä hetkellä, mitä me tunnetaan vieläkin paremmaksi. Ja on muutama hyvä suunnitelma tulossa ja sitä vielä twiikkaillaan vieläkin paremmaksi tässä niin kuin lähivuosina. Iso suunnitelma tulos, palataan siihen kohta. Sitten meillä löytyy sieltä, kun tullaan askel alaspäin, niin meillä löytyy amatöörirata, täysin erillinen layoutti. Yksi niin kuin ihan oma ratansa, missä on omat 18 koria. Sitten meillä löytyy 9-väyläinen lastenrata, missä on etu- ja takatiit, jotta on kivempi pelata, että sitten voi isi tai pappa voi heittää lähempää, sitten se juniori voi heittää kauempaa, tai sitten toisinpäin, jos on vaikka ala-asteikäinen lapsi, niin hän voi heittää lähempää ja isi kauempaa. No, nyt meillä on tavallaan 3 rataa tässä. No sitten meillä löytyy 4. rata, mikä julkaistiin pari viikkoa sitten, korjaan kuukausi sitten. Ja. Ja se näkyy tuolla, voit käydä ottaa kuvaa siitä myöhemmin. Se näkyy tuolla vähän sivummalla. Ja sen nimi on, se on Puttirata. Ja mikäs homma tää on? Tää on sieltä Lahden Fripastoreilta vähän tuttu juttu. Mä näin, että siellä oli viime talvena tämän tyyppinen Puttirata siellä lähettyvillä. Kiitoksia siitä Fripastoreen ja Vivokaupan tyypeille. Se oli loisto idea. Me tehtiin tänne vähän saman tyyppinen. Käydään kuvaamassa tuot sit kohta lisää. Niin siinä on 9 koria. Ja jokaisella korilla on 3 heittopaikkaa, ikään kuin 3 tämmöistä tehtävää. Ja siellä on noin 5-6 metriä on lasten heittopaikka, yksi kauemmas, niin siellä on tommonen 10-12 metriä on tämmönen amatööriheittopaikka ja sitten on pro-heittopaikka, mistä ahokkaan villit ja muut kumppanit sitten heittää näitä slicein arvoisia suorituksia, voi reenata sitten, ja se on sitten 15-20 metriä. Ja siellä on katsottu, että siellä on puita eessä. Saattaa joskus olla vähän niin kuin lavetti vähän vinossa, eli ei ole mikään kivimerkkaus, vaan me tehtiin 1,5x1,5 metriä leveät lavetit, 2/6 kylkeä, että on näkyvät isot lavetit. Niitä on 27 kappaletta, eli 3 per jokainen väylä. Ja se on mielenkiintoinen, siinä voi pelata tosiaan kuten rataa, ne on kaikki par kakkosia, kuten Kaatiksen väellä. Kaatiksen ykköseltä on tuttu, että par kakkoset on suosittuja skenessä. Ja meillä on kokonainen rata pelkkiä par kakkosia. Noniin, kaikki tietää tämän vitsin inside skenessä. Mutta tosiaan, asiaan tuossa, niin sitä voi pelata kahdella tavalla. Eli sä voit mennä pelaamaan pelkästään pro-heittopaikoilta, sen yhden heiton ja pelata loppuun sen, katsoa tuleeko kakkosia, kolmosia vai jopa holareita. Tai sitten sä voit pelata miltä tahansa layoutilta sen läpi sen radan. Tai sitten mitä mä ite dikkaan, mitä Hirsimäen Janne muun muassa puhui, hän sanoi miten hän pelaisi tän. Ja hän sanoi, että hän ottaisi 3 kiekkoa mukaan ja hän heittäisi yhden heiton pro-heittopaikalta ensin, kävelisi amatööriheittopaikalle, kävelisi vielä siihen lasten heittopaikalle, heittäisi siitäkin. Hirsi heittäisi totta kai kaikki 3 sisään, ottaisi 3 kiekkoa korista ja mennä seuraavalle väylälle. Eli idea on se, että tulee yhteensä 27 heittoa. Ja sitten sen jälkeen katsotaan, että kuinka monta niistä heitoista on mennyt sisään. Eli tosiaan löytyy puttirata. Vähän pidemmin selitetty näihin muihin ratoihin nähden, koska se on vähän erilainen asia, mutta se on tosiaan ihan erillinen ratansa. No mitä muuta täältä löytyy? No tossa meillä löytyy heittoverkko. Ja sitä kuvataan vaikka tuossa myöhemminkin, eli heittoverkko, siinä pystyy lämmittelemään. Sen lisäksi meiltä löytyy F-puttiparkki. Löytyy tuolta meidän toisesta suunnasta, ja siellä löytyy tommonen panderollekin taitaa näkyä. Niin F-puttiparkki. Hyvä. F-puttiparkki, se on tosiaan, mä nyt en muista kaverin nimiä, Schengen Toni ja muut kumppanit siellä, Ylipihlajan Sami, ovat kehittäneet tämmösen, tuoneet Jenkeistä tämmösen konseptin, että siellä on 2 koria ja niiden ympäri kiertää lähtöpaikkoja. Laitetaan tuohon myöhemmin vaikka kuvat päälle, miltä se näyttää tarkemmin. Mutta niin siinä ideana on se, että voidaan porukassa pelailla sosiaalista peliä lähellä koreja. Ei aina tarvitse kävellä kilometrejä ja pelata varsinaista niin kuin monen heiton tulosta, vaan että se peli on ikään kuin nopeampi temposempaa, että sä vaan puttaat ja se menee tai ei mene, ja sit sulla on erilaisia puttipelejä, että siinä joko lasketaan pisteitä tai mennään sitten eteenpäin seuraavalle pisteelle tai mikä se ikinä se pelimalli onkaan. Niin tässä on se etu, että me saadaan mukaan tämmösen normaalien radan kiertämisten lisäksi me saadaan tämmöstä niinku hengailupeliä. Et on välillä tietysti kiva nappaa se Oshien juoma tai mikä ikinä puhdistamon kombucha tai mikä ikinä onkaan se juoma, mitä tykkää juua. Ja sit sen jälkeen hengailla tossa kaunis kesäinen sää, heittää muutama puttipeli ja hei, lähdetään nyt kierrokselle. Okei, käy nyt pelaamassa. Et se ei ole vaan sitä pelkkiä kierrosten kiertämistä, vaan että voidaan myöskin
treenata puttia, koska jos avausheitoilla, mitä Jaani Länsiö, spin doctori, ne on hienosti opastaa, että miten sitä ruohonleikkuria vedetään, eikö kun siis kiekkoa siis työnnetään eteenpäin, niin se, että jos avauksilla kerätään ne uploadit, ja niitä ne on upeita nähdä, pitkiä upeita driveja, mutta olette varmaan huomannut jenkkipeleissäkin, putilla kerätään rahat, ja siihen me ollaan haluttu panostaa kippikselle. Eli löytyy pro-rata, amatöörirata, lastenrata, on puttirata, löytyy F-puttiparkki, ja sitten jos Mikko ottaa vähän kameraa tonne päin, niin tuohon löytyy myöskin putti nolla. Eli se on tämmönen meidän oma konsepti. Eli ristinollaan puttaavalla. Ja se mikä idea tässä sitten taas on, niin ei ole pelkästään vaan tylsää puttaamista koreihin, vaikka vähän lähtöpaikat vaihtuisikin, mutta tässä sä päästikin, sun pitäisi olla myöskin strategista älyä, että mihin koriin sä heität sitä kiekkoa. Eli pitää vähän vastustajaa vastaan pelata ristinollaan, sulla on 9 koria ja mihin koriin sä yrität heittää. Ja se on muuten yllättävän haastava jossain 10 metrissä, kun sun pitää heittää tosi paljon yläviistoa. Ja näitäkin heittoja tulee radalla, trust me. Niin sä pääst heittämään. Sä voit katsoa jonkun Väinö Mäkelän ja Ahokkaan videon, kun ne pelaa tuossa kisaa. No pari vuotta sitten tutustuvat tähän Väinö Mäkelän kanavalta löytyy tää, kun on name droppailu joka lähtee. Nää on tosi juttuja. Niin se, että tämmönen puttipeli. Ja sen lisäksi nyt tässä lähellä kuvaa näkyy myöskin Disc Golf Parkin Disc Golf Areena, jossa on käytännössä katsoa kaksi puttisuoraa, jossa voi puttaa erilaisia puttipelejä. Eli meillä löytyy paljon lämmittelyputtialueita, puttipelejä, monia ratoja, iso parkkipaikka, heittoverkko. Ja se on se, mitä meiltä löytyy tällä hetkellä. Vastaatko tämä Mikko nyt sun kysymykseen? Mä tuun pois täältä kameran takaa, niin kuin tuossa alussakin sanoit, että sä vaan puhut. Ja vaikka mä teen tätä keskustelua, tää menee just oikein. Tää ei oo kuitenkaan, että mä voisin tässä puhua kaikkea, mutta multa ei tuu niin paljon asiaa. Tää on ihan hyvä. Ja mä lupaan, että tää tulee myös jatkuun Jere Souna siinä mielessä, että kun otetaan vieraita. Yes. Sä kuitenkin sä tiedät niin paljon, niin kun sä pystyt tuomaan paremmin heiltä esille sitten, kun mennään niin sanotusti vieraisiin. Ei niin vieraisiin, yes. Vaan otetaan vieraita. Mutta joo, vastas kysymykseen. Yes. Mutta sä tossa tiisasit nyt muutamaan otteeseen jo tätä, että nyt jotain. Mitä on tulossa? Mitä on tulossa? Ja tässä on nyt off-season käynnissä isolta osalta, eli kaikilla, niin joo. Moni alkaa jo miettimään tulevaa kautta. Varmasti monella on se kuitenkin siellä kalenterissa ja pääkopassa, että kippiksellä tullaan ainakin yksi kisa käymään vuodessa. Niin onko jotain mystistä tapahtumassa täällä ensi vuonna? No sen verran mä voin tässä kohtaa paljastaa, että niin ensi vuodella kun pelataan Pro Touria, niin leiska tulee vähän muuttumaan. Eli siellä on pari väylää, missä me tehdään vähän parannuksia. Tulee muun muassa yksi par vitonen mukaan lisää, aina kivoja sinne huippupelaajille. Ja sitten sen lisäksi tulee toi nykyinen Pro 3, niin sen linja vähän sen muuttuu. Sitä on nyt jo testipelattu seuraan mestaruuskisoissa, missä tuo Tikon poikakin voitti mestaruuden kaikkia yllätykseksi, mutta se oli hieno kilpailu. Mutta joka tapauksessa niin pieniä tämmöisiä muutoksia tähän championship-rataan. Ja ensi vuonna tulee oikeastaan semmoinen toisenlainen juttu. Eli ratojen osalta pysytään pääosin ennallaan kiinteiden leiskojen suhteen. Mutta voitaisiin kohta siirtyä oikeastaan tuohon toiselle puolelle, niin meillä tulee uudet konttikompleksit. Okay. Eli äsken kun me nautittiin tuossa tai nauditaan noita meidän kippiksi kahveja, niin sä huomaat, että no meidän kontit ne on siirtynyt, ne ei ole enää tossa niin kuin ne on ennen ollut, missä näkyy painamajat, vaan ne on siirtynyt tonne. Ja tää on sen takia, että me voidaan talven aikana palvella ihmisiä, jotka tulee talvikisoihin tänne meille. Mutta meillä on nyt tilaa tässä uusille konteille. Ja nämä uudet kontit, nämä tulee olemaan siinä mielessä niin kuin hienot ja ehkä niin kuin edistykselliset. Eli aikaisemmin me oltiin saatu ilmaiseksi kontit tuolta, me oltiin saatu kontti tuolta ja me oltiin vain niin kuin viritelty ne yhteen. Ja ei ollut niin kuin tarkemmin mietitty, koska ne oli siltä ajalta, kun me oltiin vielä nuoria ja me haluttiin saada kaikki tänne niin kuin vaan mahdollisimman halvalla edukkaasti. Mutta nyt kun me ollaan löydetty tämä Päijänne Leader-rahoitus, niin me haettiin, jos sä kuuntelet siellä tarkkaan, niin 153 000 euron rahoitus. Ja tää on semmonen niinku rahoitus, mikä menee niinku, se on enemmän kuin monen frisbeegolfseuran niinku liikevaihto. Ja tää on meille vaan yksi hanke. Mä nyt en halua tavallaan niinku röyhistellä tässä sen enempää, mutta mä haluan tavallaan tuoda sen, että niinku rahalla myöskin tehdään asioita. Kyllä. Ei me mikään Eagles Crossing olla, että siellähän vedetään niinku joku miljardin rakentaa niinku miljoonilaista rataa. Et me rakennetaan kumminkin tätä niinku omalla niinku selkänahalla ja verellä ja hielellä ja kyynelillä. Mutta nyt kun me löydettiin tämmönen EU-rahoitus nimeltä Päijänne Leader, mä voin kertoa siitä tuossa myöhemmin lisää. Me saadaan varmaan toi Anu myöskin haastatella no, myöhemmin tähän, niin saadaan häneltä kommentit suoraan. Niin, tosiaan ensimmäinen hanke oli se amatööriradat, toinen hanke oli tämä Kippis 2020,
hommattiin mönkijöitä ja kaikenlaisia ylläpitokoneita, lisää kontteja, brändäys, hienot kyltit siltoihin ja kaikki nääkin, mitä sä näet tuossa. Ja nyt tää kolmas hanke oli tää 153 tonnia. Tää on lähes ainoastaan niin 100 tonnin kontit. Ja se on tämmönen netissä tämmönen video, kun 3 kilon siika ja 2 kilon siika, kyllä. Niin meillä on tämmönen 100 kilon kontit, 100 kilon kontit! Eli ensi vuoden TikTok-hitti on siinä. Joo, joo, just näin. TikTok. Siitä se lähti. Meillä on oma joku tanssi valmiina siinä. Kyllä, kyllä. Tullaan näkee Pro Tourilla viimeistä. Joo, Pro Tourilla meillä on tarkoitus saada valmiin. Ja tänään just juttelin, meillä on tämmönen toiminta kuin Kingbox. Joo. Tämmönen mainos sulle sinne Kingboxin, niin heillä on hyvä meininki. He tekee tuossa Vuosaaressa konteista, mitä vaan toivotaan. Ja me sitä mietittiin, että mikä olisi meille paras. Me valittiin metallin merikontti sen takia, että siihen ei pääse murtautumaan niin helposti sisälle. Mm. Varkaat pääsee nyt oikeat ammattilaiset Ocean's 11, ne menee minne vaan. Mutta se, että me saadaan nämä perusilkivaltatyypit, ne ei mene helposti sisään, koska tavalliseen työmaakonttiin, niin siihen menee melkein moraala seinästä läpi, kun se on niin ohutta peltiä. Kyllä. Haluttiin merikontit, ja meillä tulee 9 6 metrin merikonttia vierekkäin. Okay. Ja siitä tulee 18 metriä pitkä tai leveä ja 3 metriä näin niin kuin syvä. Tai 3 konttia, niin se on noin 8 metriä syvä, 2.5 metriä suurin piirtein. Ja jokaisen kontin etureunasta nousee 6 metrin tai 5 metriä leveä ruloovi, jotta se aukeaa se tapahtumakeskukselle eteenpäin. Ja siellä on meillä kiinteä pro-shoppi, 2 kontin kokoinen kiinteä kioski, mikä tässä on nyt 1 kontin kokoinen, se on jatkossa 2 kontin kokoinen, sekä iso toimisto, jotta meillä on semmoinen melkein European Openin tasoinen tämmönen niin kuin VIP-tila tai toimisto. Ja, ja sitten sieltä on totta kai tilat myöskin. Me tehdään, mä ei välttämättä saada sitä nyt Pro Tourille valmiiksi, mutta tehdään askele kerrallaan valmiimmaksi. Niin parin vuoden päästä me saadaan sinne katolle VIP-terassi. Jotta me voidaan sitten erikseen nämä pelaajat pääsee vaikkapa, että täällä kun tulee Nikket ja Vänet ja nämä tulee joskus pelaamaan ja näitä Paul McBethi ja näitäkin näin tuossa ja kutsuu niitä kippikselle pelaamaan. Se on vaan ajan kysymys, milloin he nähdään täällä. Mutta niin, että heilläkin on, ennen kuin he pääsevät menevät kiessille ja kiessin jälkeen, niin heillä pitää olla paikka, missä he rauhoittuu ennen kuin fanilaumat ja juniorit ryntää sinne hakemaan nimmareita sun muita. Niin me tehdään se sinne katolle, jotta he on, no he on tavallaan niin kuin statuksellakin vähän ylempänä muita. Kyllä, mutta kyllä. Tässä tavallaan vertauskuvassa, niin tavallaan vippipaikat on ylempänä. Sieltä näkee myöskin kivasti ja tuossa on myöskin yleisölle myytävät lippualueet. Mutta semmoinen kiva kompleksi tulee tähän ja siellä on meidän ylläpitotiimille, mistä jutellaan myöskin tänään myöhemmin, niin ylläpitotiimille myöskin omat tämmöiset niin kuin omat taukotilat ja omat tämmöinen oma työpaja. Meillä on tälläkin mennessä ollut työpaja, missä voidaan kunnostaa vermeitä, mutta tämä taukotila-asia on siinä mielessä tästäkin Lapinmäen Villelle toiset shoutoutit, koska meillä kun kisoja järjestetään, niin nämä meidän työtiimin kaverit, kun ne juo kahvia ja ne sitten ei ole aina niin kuin ne ei ole toimistohenkilöitä, kun ne on niin kuin tämmöisiä niin kuin nurtsinleikkaa ja ne laittaa nurtsit milliin täällä, niin nämä kaverit välillä saattaa jättää sen pöydän sottoseksi. Ne paperit on siellä, ja jos jää joku paperi siihen pöydälle, niin se on vaikka kohta kahvissa. Se ei ole niin kuin siisti paikka. Niin sen takia sitten meillä on erilliset tilat näille tyypeille, että niillä on omat taukotilat, minkä ne voi jättää siihen kuntoon, minkä ne haluaa, ne vastaa siitä itse. Niin oma mikro, jos se mikro vaikka menee sattumalta homeeseen, niin se on niiden asia. Niin just, se ei ole sitä, se ei ole enää tavallaan meidän toimiston puolella. Meillä on tavallaan nyt viimeinkin, tätäkin mietitty 1,5 vuotta, että miten me eriytetään näin, miten me asemoidaan, mistä ovesta mennään sisään ja millä kulkuoikeuksilla, millä tägeillä, ajattelin, jos meillä on sähkötäkin, niin millä mennään niin kuin meidän niin kuin toimiston sisällä, niin en mä semmoista frisbee-golfiskeä näskään nähnyt. Ei ole ihan ja hirveästi näkynyt. Tää tulee olemaan enemmän frisbee-golf, mä väitän, tulevaisuuteen. 10-20 vuotta eteenpäin. Kyllä, kaikki kasvaa. Niin muillakin seuroilla tulee olemaan näitä ja mä haluan olla se tyyppi, joka kertoo. Nyt mä oon kertonut tässä nyt vartin näitä asioita. Mä haluan kertoa sen, että tää on kaikki mahdollista. Maailma on täynnä rahaa, kun sen osaa vaan hakea. Et siellä on niin kun monia semmoisia hakemusasioita, mitä mä en ole vielä osannut tehdäkään. Et muun muassa Leaderiltä, niin siellä on 100 000 euroa maksimi tämmöiselle yhdelle hankkeelle. Ja se on niinku tämmöinen, niinku, minkä mä löysin nyt tämän hankkeen myötä, että julkinen tuki 100 tonnia, mutta meiltä itseltä tulee siihen 30 tonnia rahaa ja talkootyötä 20 tonnia. Niin just. Eli meidän tarvii itsekin kerätä 30 tonnia rahaa, että me saadaan se. Ei ole pelkästään muualta tulevaa rahaa. Ja palataan tuohon vaikka myöhemmin, mitä niitä rahoja kerätään. Onko sulla muita kysymyksiä nyt tähän hetkeen? Mä en usko. Nyt voitais ottaa vähän tossa, tai otetaankin hieman vieraita käymään välissä, koska mehän voitais tässä puhua maailmantappiasta, mutta otetaan vielä kuitenkin halutaan frisbeegolf-keskustelussa tavallaan iskeä sinne ytimeen, eli mennään vielä vähän syvemmälle, että kyllä. Näistä sä puhuit näitä muutamia kohtia täällä, niin kuin
mitä muita toimijoita tähän, niin aletaanko ottaa vähän vieraita sisään? Otetaan. Hei, morjesta Janne Pussila. Terve, terve. Hyvä nähdä sua kimpiksellä. Kiva nähdä, kiva nähdä. Ja se miksi me nyt tultiin Janne Pussulan kanssa tähän, niin hän on Itä-Hämeen eli paikallislehden, oletko se toimittaja vai? No, urheilutoimituksesta siellä pyörittelee sitä hommaa ja ollaan paljon tehty tässä frisbee golf juttuja, että meille se on yksi tärkeimmistä painopistelajeista, mikä johtuu myös pitkälti siitä, että kuinka merkittävä asema on tämä kenttä ja seura on täällä paikkakunnalla noussut. Jes. Ja se, minkä takia mä pyysin sut mukaan tähän meidän jaksoon, niin on tää, että me ollaan tehty mediayhteistyötä jo pitkään. Eli me ollaan Kippiksen puolella, me ollaan lähetetty viikkokisoista ja pienemmistäkin tapahtumista, me ollaan lähetetty tulospörssiä tuloksia, mitä tätä laadittiin joka viikko, siellä on se palsta, missä on, siellä on dartsia ja hippokisoja ja frisbeegolfia, niin näitä tämmöisiä tuloksia. Mutta sen lisäksi sitten niin välillä teitä tulee meille reporteri tekemään juttua kisoista ja välillä sitten taas te kerrotte, että vitsi, nyt me ei saadakaan ketään paikan päälle, että voitteko itse kirjoittaa jutun. Ja sitten me ollaan itse kirjoitettu juttu ja sitten he ovat menestyksekkäästi sitä kirjoittanut sen vielä parempaa muotoa ja julkaissut sen. Niin millaisia kommentteja sulla tästä on sitten? No tää on niin kuin meidän paikallislehden näkökulmasta, niin meille on tärkeää saada paikallisten ihmisten nimiä lehteen. Eli tää on periaatteessa tällainen tuloslistojen, viikkokilpailuiden listojen julkaiseminen meidän lehdessä tulospörssissä, niin se on meillekin tärkeää sisältöä ja varmaan hyvin moni haluaa nähdä oman nimensä lehdessä niin sanotusti. Kyllä. Ja sellainen tiedotus mielessä, niin meidän yhteistyö on toiminut sillä tavalla, että usein vaikkapa jostain pienemmistä kisoista tai jos seuraa jotain kilpailijoita käy jossain muualla, niin heiltä tulee sitten oma pieni tiedote ja vaikka kuvaan kerran, että tämmöinen kilpailu on tehty ja me saadaan siitä helpolla hyvää materiaalia julkaistavaksi lehteen ja te saatte siitä sitten näkyvyyttä ja ihmiset saa nimeä ja naamaa lehteen, kun on menestystä tullut. Ja totta kai sitten semmoisiin isommat kisat, isommat tapahtumat tai jos teidänkin seurassa on ihan huippuluokan pelaajia, että heidänkin henkilöjuttuja, niin sitten tehdään toimituksellista omaa materiaalia, mutta se on sitten tietenkin harvemmin kaudessa. Mutta että semmoinen peruskierto, että yleensäkin ottaen seuroille ehdotan sitä, että tämmöinen tiedottaminen ja tiedotteiden lähettäminen eri medioihin, se yleensä kannattaa, että jos haluaa sellaista näkyvyyttä, niin sellaista hyvin pitkälle käsiteltyä materiaalia julkaistaan mielellään. Kyllä, mä näkisin tässä hyvä kommentti, Janne, ja just sitä tämmöinen yhteistyö siinä, että ei niin kuin passiivisesti odota siellä kilpailussa ja radoilla sitä, että toimitus tulee sinne, vaikka antaisi vinkin, vaan sen lisäksi niin kuin se, että on aktiivisesti yhteydessä, luo suhteita sinne, että mekin on niin kuin alettu tuntemaan, että musta tuntuu, että sä oot mun kaveri jo, ja vaikka me varsinaisesti hengailla tänne homman ulkopuolelle, mutta kun me ollaan vuosia soiteltu ja laitettu viestejä, niin hiljalleen siinä tuleekin tutuksi. Ja sitten tääkin, että niin on aktiivisia sinne suuntaan ja sitten niin kuin median suuntaan tekee niitä juttuja. Niin sitä kautta sitten saa vaikka paikallisen, käytän nyt kuvitteellista nimeä, vaikka että siellä pelaa joku Pirjo Petteri ja sitten hänen isovanhemmat näkeekin sen lapsenlapsensa nimen siellä lehdessä, niin se on sitten semmoinen iso juttu, mikä saattaa avata vaikka kumppanuusverkostoja ja muualle, että hei, se meidän lapsi on siellä pelaamassa ja hän on nimi jo näkynyt lehdessä ja ollut kuva siellä. Ja vaikka ne sijoitukset ei ole ainakin kärkiluokkaa, mutta silti se on vaikka tulospörssissä näkyy, että hän pelaa, niin se on iso juttu, että näkyy nimi myöskin mustavalkoiselle, eikä pelkästään vain internetin YouTube-videolla. Niin se on niinku iso juttu paikallisesti. Ainakin mä toivoisin, ja mä veikkaan, että Jannekin jo toivoo sitä, että me saadaan frisbeegolf-skene laittamaan enemmän juttuja paikallislehteen, paperilehtiin. Ja kun se tulee sinne lehteen, niin napataan vielä vaikka kuva siitä ja julkaistaan se omaan somekanavaan, että kattokaa, me oltiin lehdessä, niin siitä saadaan tämmöisen tuplahyöty. Ja tavallaan vähän mainostetaan lehteen, mutta taas myöskin mainostetaan lajien näkyville ja saadaan tällainen niinku hyvä buuki pysymään. Tehdään niinku sitä mediaa yhteistyössä. No toki siinä, että sen verran vielä sanon, että kynnystä ei kannata pitää turhan korkealla, että aktiivista tiedottamista ja hieman sitä materiaalin luomista etukäteen ja valmiiksi, niin jos haluaa näkyvyyttä, niin sitä ihan taatusti saa. Kyllä, tämä on oikein hyvä kommentti. Kiitoksia sulle Janne tästä. Näytäänkö tuonne maistelemaan kippiskahvia ja vähän pullaa. Hieno homma. Kiitos sulle. Oho. Hei, taas oli läheltä piti tilanne. Frisbeegolfissahan voi sattua kaiken näköisiä. Mä oon Janne Hirsimäki ja mä myös turvaan mun frisbeegolf-kierrokset Suomi Sportista löytyvän sporttiturvan avulla.
käy säkin hoitaa hommat kuntoon, että sä voit pelata turvallisesti frisbeegolfia. Siitä kahvia pullaa. Ota lähikuva liippiksestä. Siellä. Hän on meidän Sämpylä Seija. Makkaramakekin on tuolla jossain. Make! Tu käymään. Hän on meidän Makkaramake ja Sämpylä Seija. He ovat täällä meidän tämmönen vakiokalusto meidän kioskilla. Ja he ovat meidän tapahtumissa, niin viikkokisossa kuin isommissakin tapahtumissa, niin he ovat tämän niin kuin paikan eräänlainen sydän. He täällä tarjoilevat meille kahvia, pullaa, limpparia, mehua, vaikka mitä, lihapiirakoita ja maamainioita makkaroita. Hänellä on hatussaakin toi kuva tuolla kanssa, Makkaramake. Kumara vähän. Ajat liikaa. Joo, niin me ollaan haluttu viedä tää tämmönen, niin kun he on täällä monia vuosia ollut meillä tekemässä tämmöstä vapaaehtoistyötä. Aina niin kuin nytkin tämmönen sateinen päivä, kuvataan tätä hienoa videota, ohjelmaa, mitä Mikko tänne tuli tekemään, niin totta kai me halutaan nostaa nämä meidän niin kuin arjen sankarit täältä esille, ketkä täällä tekee asioita. Että osa meitä tekee niitä näin, että tuolla eri puolilla, mutta halutaan nostaa kaikki esille. Ja mitä näihin lippiksiin ja logoihin tulee, niin shoutoutit tuolle mestari Kants Kohvakalle, Kants Designille, tuonne Savon kuninkaalle. Niin häneltä pyysin logot ja hän sitten teki meille ja sitten mä tilasin niin näillä logoilla heille vaatetukset, jotta siinä säilyy semmoinen hyvä ilmapiiri yllä. Tää on niin tämmönen mahtava juttu. Meillä on tosiaan täällä tarjolla kippiskahvia ja... Kyllä. Nyt ei oo kippispullia vielä tänä vuonna, mutta ehkä niitäkin nähdään vielä joskus vuonna. Kippiskahvi! Tämä on tästä keitettyä kahvia juuri. Kannatustuotteiden tuotteistaminen on viety pitkälle. Palataan näihin rahoitusasioihin toisessa klipissä. Keskitytään nyt tähän kahvin juomiseen. Niin tuukko säkin Mikko sieltä kahville maistelemaan vähän? Totta kai kippiskahvia täytyy maistaa. No, nythän meillä on lauteella Jukka Sinkkonen Päijät-Hämeen liikunta- ja urheilulta. Kyllä. Haluatko esitellä itsesi tarkemmin yleisölle? No, Jukka Sinkkonen Päijät-Hämeen liikunta- ja urheilu- ja työllistämishanke. No, nyt ollaan täällä Heinolassa Jerin kanssa puhumassa työllistämisasioista. Kyllä. Tosiaan noin 10 vuotta sitten se oli Jukan edeltäjä Risto otti muhun yhteyttä ja kysyi, että tarvisitteko te frisbeegolf-radalle vähän ylläpitohenkilökuntaa? Ja mä siinä hetken aikaa mietin, että no tarvitaanhan me totta kai, me halutaan laittaa nurtsit milli ja homma meidän hyväksi, mutta mitä se vaatii? Piti täytellä vähän papereita ja sun muita systeemeitä, mutta se Päijät-Hämeen liikunnan urheilun teidän etu siinä toiminnassa on se, että he tekee sen helpoksi seuralle. Eli se mitä he tekee, niin tehdään sopimus heille valmiiksi ja sen jälkeen he hoitaa kaiken muun palkanmaksut, veroilmoitukset sun muut. Ja ainoa mitä me tehdään, niin me vaan annetaan työkalut käteen ja sanotaan, että hoida tämä asia. Ja sitten tää lyhykäisyydessä, niin se on, että siellä tulee työllistymispalvelujen kautta kavereita, ketkä on pitkäaikaistyöttömiä. He tekee 5 tuntia päivässä, 5 päivää viikossa ja 6 kuukauden ajan. Lomat kun ottaa pois siitä, niin se on noin 5 kuukautta vähän reilu, mitä he on meillä duunissa. Ja nyt me ollaan 10 vuotta, kun me ollaan jatkettu tätä jo. Muistatko tarkemmin? No 10 vuotta varmaan ja ylikin 10 vuotta. Jos ajatellaan tosiaan näin, että näitä säästöjä, mitä tässä tulee esimerkiksi niin Heinolan kaupungille, niin puhutaan 10 vuoden aikana tosi isoista rahoista. Että nyt kun frisbeegolfilla pitkäaikaistyötön palkataan tänne töihin, niin kyllähän ne sitten sakkolistalta poistuu. Niin sanotulta sakkolista, että se on vähän semmoinen huono sana se sakkolista, mutta sieltä ne poistuu ja niistä ihmistä Kela ei enää sitten lähetä laskua kaupungille pitkiin aikoihin. Eli tästä tulee valtavia 10 000 säästöjä per henkilö ja sitten kun näitä useampia henkilöä lasketaan näitä vuosia, niin en uskalla tässä sanoakaan, mutta puhutaan varmaan jo miljoonista tämä säästö on niin hurja tässä. Että mä oon aina sanonut, että mieluummin urheiluseurat palkkaisi pitkäaikaistyöttömiä ja niissä kunnat säästäisi kuin se, että urheilukentältä sammutettaisiin valot ja säästettäisiin sillä. Kyllä, toi on hyvin sanottu. Ja meilläkin oli tänä vuonna, meillä oli 6 ihmistä oli töissä tänä vuonna. Ja oliko viime vuonna, oli vissiin 6 vai 7, jos mä ihan väärin muistin. Ensimmäisenä vuosina me lähdettiin varovasti, että meillä oli 1 tyyppi. Ja me huomattiin, että yksi tyyppi ei ole hyvä, että se tarvii kaverin, muuten se väsyy. Että 2 tyyppiä on parempi. Ja sitten hiljalleen meillä oli 2-3 tyyppiä. Ja nyt sitten viimeisenä vuosina, kun me tehtiin tämä Kippis 2-hanke, niin me huomattiin, että me tarvitaankin enemmän. Meillä on enemmän ratoja ja kaikkea, niin me tarvitaan enemmän henkilökuntaa. Duunia tekemään sitä perusduunia, laittamaan ne nurtsit milliin. Ja se on taas sitten mahdollistanut sen, että meidän vapaaehtoisten ja aktiivien aika, niin se menee enemmänkin siihen, että me kunnostetaan koneita, me hommataan näitä kontteja, missä on nämä ylläpidon kalusteet. Me tehdään esimerkiksi vaikkapa niin kun
tämmöisiä työlistoja, että mitä tarvii tehdä. Me käydään tarkistamassa töitä, me tsemppaillaan, me manageroidaan, me ollaan tavallaan esimiesroolissa enemmänkin kuin että me oltaisiin siinä suorittavassa portaassa. Ja kyllä mä voin sanoa sulle kaveri siellä ruudun takana, mä oon aika paljon täällä ollut siimaamassa ja raivaamassa näitä väyliä, muun muassa toi ykkösväylän ja pururadan välinen value, niin sen vedi itse sileeksi, koska kukaan muu ei uskonut siihen, että se kannattaa laittaa sileeksi. Eli maisemointi on aloitettu yli 10 vuotta sitten. Mutta ei tää kippis olisi päässyt tähän pisteeseen, jos mä olisin ollut itse tekemässä sen kaiken. Ja sen takia meillä on Päijät-Hämeen liikunnan urheilun palvelut. Ja sen takia mä suosittelen kaikille Päijät-Hämeen seuroille ja kaikille muillekin seuroille. Mä toivon, että muuallakin alueella ymmärretään tämä homma ja luodaan tämä sama konsepti, koska sen jälkeen me saadaan ne seuran vapaaehtoisten aktiiviin niin kuin se toiminta ikään kuin seuraavalle tasolle ihan fyysisestikin. Koska tavallaan suorittavaa nurmikon leikkuuta voi tehdä melkein kuka vaan. Pääsee, että joku valvoo ja manageroi sitä tsemppaa ja hoitaa sitä hommaa eteenpäin. Sen takia mä olen tosi kiitollinen teidän palvelulla. Ja tässähän on, siis sanotaanko, että oppisopimusmahdollisuuskin, että jonka tämä, niin kuin teidän seura on käyttänyt, että jos on joku nuori henkilö tai vähän varttuneempikin, haluaisi esimerkiksi liikuntaneuvojaksi Pajulahteen opiskelemaan, niin näin seuran kautta pääsee opiskelemaan niin, ettei tarvitse pyrkiä sinne oppilaitokseen muiden mukana haussa, vaan että ottaa meihin yhteyttä, niin Lord of Dicks ry:ltä, niin laitetaan ihminen henkilö opiskelemaan. Että. Kyllä. Tämmöinenkin on mahdollista. Mm. On tämä hieno homma. Kiitoksia sulle Jukka. Kiitos ja yhteistyö jatkuu. Todellakin jatkuu, joo. Että niin pitkään kuin vaan mahdollista, niin tätä jatketaan. Kyllä. Ja kun lähdetään valmistelemaan seuraavan vuoden tiimiä. Kyllä. Siitä me juteltiin jo puhelimessa. Siitä lähdetään. Et vaikka nyt on syksy, niin me ruvetaan valmistelemaan ensi kaudelle valmista tiimiä. Me ollaan valmiita laittaa ensi kaudellekin nurtsit milliin. No niin Mikko, tiedätkö mihin me nyt tultiin? No mä yritin katella, että tää on varmaan... tässä ennen kaffeteltu? Tässä on kuule odottu ennen kuule juotu kippiskahvia, koska okay. Tässä näkyy muutama tämmöiset viivat. Joo. Ja tarkoittaa se sitä, että tässä oli ennen kontteja, sen takia ne on vähän painautunut. Mutta tähän tulee kohta 18 metriä näin päin ja noin 7,5-8 metriä näin päin, niin konttikompleksi. 9 kappaletta, näin on 9. 9 konttia, 6 metrin merikontteja yhdistettynä, 3 vierekkäin ja 3 näin päin. Joo. Ja niin kuin mä tuossa äsken puhuttiinkin, niin siinä tulee tämmöinen kiva asetelma. Eli se on suurin piirtein, että jos sä oot siinä kulmalla, niin tässä on niinku... aika pitkä. Kyllä, tästä siinä. Suurin piirtein sinne kameralle ainakin tulee kontit ja siinä on erilaisia asioita tapahtuu. Joo. Eli on tota... kyllä siihen kompleksiin pitäis mahtua. Mahtuu siihen ja se on tota hyvä meininki. Tää on semmonen, mikä me nää kontit tulee meille nyt marraskuussa. Joo. Runko, niin me rakennetaan ne itse sieltä sisältä. Sieltä me saadaan se talkootu. Eli eristetään ja rakennetaan hyllyt ja kaikki semmoista niin just kun halutaan. Niin just. Tehdään tonne meidän kioskin sämpyläisen jälleen ja makkaramakalle, tehdään niin kunnolliset paikat, missä joo. He voi sitten vieläkin helpommin tarjota meidän yleisölle ja meidän kilpailijoille parempia palveluita. Kyllä. Eli yksi periaatteessa, mikä meillä on, niin tehdään asiat helpoksi. Eli se, että me halutaan tehdä ylläpito helpoksi, me halutaan tehdä se, että jos me halutaan kioskikisaan, niin aikaisemmin senkin piti 2 päivää aikaisemmin hakea lava-autolla esimerkiksi makkaroita ja grillejä ja telttoja ja kaikkea valmista rakentaa sitä ne yhden päivän kisaa varten. Kahden päivän duuni. Nykyään se riittää, että se tulee 2 tuntia aikaisemmin paikalle, avaa luukut, laittaa musan soimaan, kahvit pyörimään, se on siinä. Ja tehdään homma helpoksi ja tämä meidän iso kompleksi, se tekee homman vielä helpommaksi. Meillä on vielä parempi toimisto ja kaikki paljon mietitymmin. Mutta se tästä. Joo, no tuossa tavallaan voidaan ottaa sellainen kuuluisa asia, siitä kävellään juurikin, että kun täällä on niin paljon kaikkea. Miten tämä koko homma tavallaan pyörii, toimii? No tämä homma pyörii, niin se ei ole helppo asia. Me ollaan tehty tämän tosiaan kantapään kautta oppimaan. Eli me ollaan tehty niin monia virheitä ja se minkä takia mä haluan kertoa näistä osittain tässä ja myöhemminkin, niin se, että kaikkien ei tarvitse tehdä samoja virheitä. Koska kaikki tilanteet on erilaisia, kaupungit on erilaisia, kaikki se ohjeet ei toimi joka paikassa, mutta se mitä me ollaan nyt tehty, me ollaan pari vuotta pyöritty tämmöstä, niin kun meillä on LDGn tämmönen johtoryhmä. Eli me kokoonnutaan kerran kuukaudessa, tai talvisin off-seasonilla kerran 2 kuukauteen. Totta kai me pidetään isompia palavereita, käydään saunassa ja keskustellaan. Mutta meillä on hallituksessa 6 tyyppiä, seurahallituksessa, ja sen lisäksi meillä on 15 hengen johtoryhmä, missä hallitus on mukana totta kai. Ja jokaisella ihmisellä on omia vastuualueita. Toskin äsken kävi tuonne iso kuorti, joka on meidän mönkiä vastaava. Ja sit siellä kävi Sami Tuomola, kävi tuossa, joka hoitaa omia asioita tai toisia asioita. Ja yksi hoitaa jäsenyysasioita ja joku kolmatta ja mediaa ja firmagolfeja ja valmennuksia.
yksi vastaa kalustosta, yksi vastaa työntekijöistä. Eli meillä on erilaisia vastuualueita. Ja koska tämä toiminta on niin isoa, niin sen takia se on ollut tärkeää niin kuin palastella sopivan kokoisiin palasiin. Niin säkin, mä tiedän Mikko, että säkin tykkäät vastuusta, kyllä, mutta se, jos sulla heittää ihan hirveän kokoisen pallon, niin sitten se on vähän, mitä sillä tekee. Mutta sitten kun se on sopivan kokoinen ja se osuukin silleen, että hei, sä saat tehdä vaikka frisbeegolf selostuksia, se on sulle vastuu, niin sit se on sulle kiva homma. Kyllä, kyllä. Niin se on tavallaan, että okei, hoidasta tän, niin se on tosi mielellä. Niin se, että meillä on samalla tavalla, meillä on niin kuin erilaisia koneosaajia, ketkä osaa korjata koneita tai osaa tykkää touhuta mönkijöiden kanssa. Ja sama, ketkä tykkää vaikka puhua, niin kuin minä vaikka. En mä tiedä, tykkää puhua, mutta puhetta tulee ainakin. Niin, niin kyllä, kyllä. Se, se että niin meistä jokainen saa toimia niin kuin omalla mielekkäällä niin kuin tavallaan, saa jopa kehittyä siinä. Ja sitten se vastuualue on suurin piirtein siinä. Ei mullakaan niin kuin kaikki asiat, mitä mä varsinaisesti haluan tehdä, mutta pitää tehdä ja sama se on muillakin. Kyllä. Eli me ollaan tavallaan tämmöisellä johtoryhmäajattelulla me ollaan saatu duunattua tätä. Ja nyt me ollaan vissiin tehty jotain asioita oikein, koska sekä Päijät-Hämeen liikunta ja urheilu että Suomen Frisbeegolf-liitto, ne laittoi meille viesti, että hei, me halutaan ehdottaa LDG:tä vuoden urheiluseuraksi koko valtakunnan urheilugaalaa. Ja siellä on perusteena vapaaehtoistyö ja tämmöinen niin kuin talkoohenki. Ja niin kuin tämän sun mielestä, miten vapaaehtoisia rekrytoidaan ja mitä heistä pidetään huolta. Joo. Jotain me ollaan tehty oikeinkin täällä. No, kuulostaa siltä. Että me ei olla vielä edes ruvettu tekemään, niin kuin, vaikka nyt vaikka Jouni Kallio Jyväskylässä tekee tosi ansiokkaasti tätä shoutoutit sinne, tekee näitä junioritoimintaa. Niin me ollaan vasta nyt aloittelemassa sitä täällä. Me ollaan haluttu ensin opetella ratojen tekeminen, opetella tapahtumien tekeminen. Ja seuraavaksi me ruvetaan opettelemaan sitä, miten näitä junioritoimintaa pyöritetään. Ja yritetään sitä kautta niin kuin grow the sport, niin kasvattaa lajia. Oikein, oikein. Mutta nyt niin kuin just, että kun tässä on paljon liikkuvia asioita. Yes. Kun tää ei ole ilmasta. Eli mites sitten, kun mennään tonne tavallaan, mistä se niin sanottu tää maailman ikävin asia, mitä kuitenkin tarvitaan jo paikassa. Vaihdon väline. Niin, mites se rahatalous tässä niinku, mitä kaikkea tähän niinku kuuluu? Tehdään silleen, että mä vastaan sulle kysymykseen tuolla kyltiltä aina, koska siellä on myös vastaus siihen asiaan. Mennään kyltiluokse, nähdään siellä. Nähdään siellä. Tänne. Kyllä, siihen niin sanotusti tähän maamerkille. Puhutaanko rahasta? Ilon aihe. No, raha on siinä mielessä niin kuin ikävä asia, kun tavallaan sehän ei niin kuin totta. Eli sehän on niin kuin tavallaan niin kuin joku keksi semmoisen käsitteen, että me ei enää vaihdetakaan nyt oravan nahkoja ja sinun mutta mä saan nuolenpäitä, että minä saan tehtyä, me vaihdetaan tavaraa, vaan joku keksi tämmöisen väliasian kuin raha. Kyllä. Se on tavallaan siinä mielessä niin kuin hyvä palvelija, mutta tosi huono isän. Miten tämä maailma niin kuin menee, että niin kuin siitä voisi puhua ihan oman jaksonsa, mihin tämä niin kuin maailman niin kuin isot massipäälle niin vie tätä hommaa. Mutta niin se on niin kuin ihan eri asia. Mutta se, mitä me voidaan niin kuin frisbeegolfina hyötyä tästä niin kuin raha-asiasta, niin se, että vaikka frisbeegolfikin monesti mielletään, että tämä on, niin kuin, että tämä on halpa harrastaa, kaiken pitää olla ilmaista, radat on ilmaisia, välineet halpoja, niin se, että siihen monesti että helposti tulee mukaan se, että niin kuin raha ei mukaan välttämättä saisi pyöriä tässä lajissa. Se, että miten me voidaan sitten vaikka saada vaikka Kristin Tattarille tai sitten Paul McBethille tai näille niin kuin isolle Starboille, Y Shockille niin kuin miljoona diilejä. Kyllä. Ja se, että jossain on liikuttava kumminkin raha, koska se raha kumminkin on niin kuin tavallaan välttämätön paha, niin kuin hyvin sanoit tuossa. Ja sama on myöskin kippiksellä. Ja se on myöskin niin kuin, että me tarvitaan nyt, vaikka me tehdään tuo iso stage tuohon, niin se vaatii 30 tonnia meiltä omaa rahaa. Ja se ei ole mikään pieni summa, eikä me oltaisi lähdetty siihen, jossa me tiedetään, että me voidaan kerätä se. Eli tässäkin teille vinkki, jos te hankkeita pyörittelette, niin sitä rahaa ei tarvitse olla tilille valmiina, vaan se riittää, että se on sen hankkeen aikana. Meilläkin nämä hankkeet on 2-vuotisia. Niin se riittää, että meillä on jonkun määrän rahaa ja me tiedetään jonkun verran tulossa, että meillä on jotain keinoja hankkia se loppuun. Niin 30 tonnia me saadaan suurin piirtein kerättyä, niin kun näette tästä meidän taululta, niin siellä on useita kumppaneita. On pienempiä kumppaneita, on isompia kumppaneita, tosi isoja kumppaneita. Ja sen lisäksi me on huomattu semmoinenkin asia tässä matkan varrella, että jos me pyydetään ihmisiltä, että hei, että Mikko, anna mulle 20. Sitten sä oot sellainen, että miksi mä antaisin 20, että okei, niin teillä on kiva rata, mutta en mä antaisin niin kuin se, että tälleen. Niin sä haluat saada jonkun vastikkeen. Kyllä, kyllä. Ja sitten sä näet, että jos mä sanonkin sulle, että hei, osta Mikko Lippis. Niin, niin. Sitten sä oot sellainen, no kyllä mä haluun, niin kuin, että mä haluan jopa mainostaa meitä. Joo, joo. Niin se, että meillä on kippis lippiksi, meillä on kippis paitoa, meillä on yli 140 erilaista kippistuotetta. Lähti jossain kohtaa vähän lapasesta, ei ole ikinä käynyt. Mutta on niin kuin avaimenperää, hunajaa, kippiskahvia ja vaikka mitä. Niin kuin paitoja erilaisia. Ja nimenomaan ei tunnusteta väriä, vaan kaiken värisiä vaihtoehtoja. Ihan sen takia, että niin kuin on jokaiselle jotakin. Koska mä kuulin, että jossain kohtaa ihmiset sanoo, että kyllä mä muuten, mutta kun
toi oranssi ei ole mun väri. Tai kyllä niin mä muuten, mutta toi. Niin mä tavallaan, se kun tällä hyvällä tavalla ajateltuna se ärsytti vähän sen. Niin mä halusin huomata kaikkia värejä, jotta ihmisellä ei ole niinku tekosyitä. Niin just. Et sit sen jälkeen niinku ihmiset, niinku, niillä ei voi olla enää tekosyitä olla niinku tukematta. Koska ihmiset monesti sanoo sitä, että kyllä mä muuten, mutta teille ei käy kortti. Kyllä mä muuten, mutta teille ei käy tää easy break tai e-passi. Kyllä. Nykyään meillä käy käteinen, mobiilepay, käy kortti, easy break, e-passi. Kaikki mitä näitä kaikki on, smarttumit sun muut. Ja sen lisäksi meillä on tää vapaaehtoinen ratamaksu myöskin, josta tulee myöskin niinku muutamia kivoja euroja niinku vuosittain. Niinku puhutaan kumminkin nelinumeroista summista, mitä tulee vuodessa. Joo, mä en ihan tarkkaan, meillä on shoutoutit Riku Kankaanpäälle, joka on meidän talousnero, hoitaa omaa vastuuta johtoryhmästä rahoja osalta. Hän seuraa meidän taloutta, meillä on verkkolaskutus ja kaikki tämmöistä. Me otetaan laskuja sisään vaan verkossa ja hänen ansiotaan kaikki, kiitos Rikulle. Mut meillä on ratamaksut, niin perustuu vapaaehtoisuuteen sen takia, että me ollaan kaupungin mailla ja tämmöinen yleinen liikuntapaikka. Ja me ei edes haluta sitä, että tää, niin me kerättäisiin ratamaksua, vaikka me voitais. Mutta me saadaan olla tällä alueella ilmaiseksi, me joudutaan maksaa vuokraa, josta olisi maksullinen rata. Sen sijaan me halutaan tämmöinen, niin että jos ihmisillä on se hyvä fiilis tästä sen kiessin jälkeen, että meni se peli hyvin tai huonosti ja ihmiset nauttii kokemuksesta, niin kyllä ne ihmiset monesti maksaakin siitä. Vähän sama kuin, että on vaikka YouTubessa tämä, onko se joku maksava asiaksi memberiosio. Joo, että sä tykkäät vaikka nyt Mikon kontentista, niin sit sä liityt jäseneksi ja supportaat sitä niin kuin 5€ tai 50 kuukauden, mikä ikinä summa onkaan. Jep. Niin vähän sama idea meillä on Kippikselläkin, että me ei haluta pakottaa ketään maksamaan, vaan että jos joku dikkaa radasta niin paljon, niin kyllä se maksaa. Kyllä. Ja jos ei se dikkaa, niin se todennäköisesti pelaa jossain muualla, ja vaikka joku pelaisi tällä niin, niin sanotusti ilmaiseksi siivellä, niin ei sillä tavalla väliä. Tämä menee kumminkin kaikki niin yhteiseen hyvään. Me ollaan samalla puolella ja ei kaikilla ole välttämättä varaa siihen. Niillä, kenellä on, niin ei muuta kuin homma toimii. Just ja, näin. Ja monet laittaa, mäkin saan pari viestiä joskus, että mulla oli viimeiset easy-passi ja e-passi niin kuin rahat, ja. Euro 30. Ja. Mä maksan teille viimeisen niin kuin ratamaksun tälle muuten. Ja niin kuin joku siirtää 50 sieltä. Niin just. Tavallaan, niin kuin, että jos ne muuten vanhenee vuoden lopussa, niin ne siirretään mieluummin meille, kun ne on tottunut siihen. Ja se menee meillä ratamaksuun, kun ne käy meillä pelaamassa, niin se on niin senkin puolelta ok. Kyllä. Eli me kerätään tavallaan rahaa monella tavalla. Ja totta kai tämä Sämpylä Seija ja Makkaramake niin toiminta, sitä ei voi muuta kuin nostaa esille. Kiitoksia siitä heille. Eli se, että kun ihmisille antaa niin arvoa takaisin, antaa sen lippiksen, antaa sen hyvän radan, antaa kahvia, makkaraa, ruokaa, silloin kun ne ihmiset tarvii sitä ajoituksen osalta, niin silloin ihmiset on valmiita maksamaan siitä. Ja siinä rahassa osa menee siihen itse kuluu, ja sitten siinä osa on myöskin katetta päälle, josta tulee tavallaan sitä voittoa. Ja vaikka mekin ollaan voittoa tavoittelematon yhdistys, niin se ei tarkoita, etteikö me saada tehdä voittoa vaikka lippiksestä. Et kyllä me saadaan muutama euro näistä voittoa tilille, mutta se on tärkeämpää se, että se voitto ei mene nimenomaan ikään kuin omistajille tai hyödyn saajille, vaan se menee siihen meidän säännöissä kirjoitetun tarkoitukseen. Ja sen takia me saadaan voittoa tavoittelematon yhdistyksenä, me saadaan kerätä voittoa tuotteista, kun me sijoitetaan se meidän vaikka esimerkiksi tähän hankkeeseen niin, tai tähän radan ylläpitoon. Meillä on selkeä tarve sille rahalle ja mä voin kertoa, ihan niin paljon kuin sitä rahaa on, niin sitä saa menemään täällä. Kippis 22 hanke on legendaarinen. Meidän piti kerätä 11 tonnia omaa rahaa. Joo. Niin meidän kävi semmoinen hassu, että me kerättiin 25 000 euroa rahaa. Joo. Ja sitten me mietin, mitä me tehdään tällä kaikella liikon rahaa liikaa. Ei oikeasti ollut. Maalattiin tähän nämä parkkipaikkaruudukot itse, me pystytettiin lipputangot itse ja teetettiin liput. Joo. Mä, niin kun, ei kaikki raha niihin mennyt, mutta me tehtiin tämmöisiä asioita, mitkä oli niin hankkeen ulkopuolisia. Me oltaisiin voitu kirjoittaa ne hankkeen listalle ja odottaa 2 vuotta, että meillä tulee seuraava hanke ja tehdään ne sitten siinä yhteydessä. Mutta me ei jaksettu odottaa, vaan me tiedettiin, että kun ihmiset tulee tänne hienoihin tapahtumiin, Pro Touria ja sun muuta järkätään, niin se on selkeämpi pysäköinnille, kun tänne on maalattu vaikka paikat. Ja tossa kun sä ajot, niin siinä näkyy suojatiet. Ja siinä oli, niin kun oli myöskin nämä meidän itse maalauttamia. Ja siellä oli myöskin suojateen merkinnät, että hei, että tässä menee fribaa ja menee amatööri 8-9. Että sit siellä on kyltti myöskin, että frisbeegolf-alue alkaa ja kohta kun sä menet pois, niin näkyy frisbeegolf-alue päättyy. Niin se, että nämä on kaikki niin kun hankittu tällä niin kun tavallaan ylimääräiset kertoilla rahalla mainostuloja. Me ollaan myöskin tehty oma frisbeegolf-lehti. Sen nimi on tämä suuri frisbeegolf-lehti. Sitä ollaan jaettu ilmaisia, kun on 18 000 talouteen paperilla ja myöskin netissä sitten meillä on joku 2000 digilukijaa. Noniin. Ja heille sitten, niin siellä on noin 40% lehden pinta-alasta on mainoksia. No erilaisten paikallisten toimijoiden, alueiden toimijoiden mainoksia, koska se on sama asia, että jos ne mainostaa vaikka paikallislehdessä, niin he voi mainostaa myöskin meidän lehdessä, kun se jaetaan vielä koko kotitalouteen. Kyllä, kyllä. Että se on se, että ostaa ne 500 euron mainoksen sieltä tai tosta lähestä, niin
Ne voi mieluummin antaa sen tavallaan meille, kun se tulee myöskin hyvää tarkoitukseen. Totta. Okei, nyt sinänsä niin kuin mieluummin meille, mutta siis se, että paikallisesti tekee sitä koko ajan ja me tehdään se niin kuin kerran vuoteen tai kerran kahteen vuoteen. Kyllä. Mutta kysyt, että mistä kerätään rahaa, niin siitä. Niin, siinähän sitä. Siinähän sitä on. Ja tuossa voidaan nyt suoraan hypätä tavallaan myös siihen, että kun, niin kuin sanoit, että on myös paljon, mihin sitä rahaa menee ja nyt niin kuin... Ja vähän puhuttiin tuossa jo hetki sitten tulevaisuudesta, mutta mitä... Mennäänkö vielä vähän kiinni tavallaan siihen, no, niin kuin tapahtuman puoleen? No toi hyvä. Tapahtumien osalta niin se, että meillä on totta kai, niin me haettiin muun muassa, nyt justiin oli Suomen Frisbeegolf-liitto haki nyt SM-kisoille järjestäjä, me haettiin ensi vuodelle junioreiden SM-meitä, mä en tiedä saadaanko, mutta toivottavasti saadaan, me harjoitellaan vähän SM-kisojen järkeämistä kevyellä otteella. Ja 2025 me haettiin, että me järkeitettäisiin yksilö SM-meitä. Ja sitten tässä nyt on ollut myöskin puhetta, ja mä oon saanut joitain puheluita siitä, että voitaisiin harkita, että me voitaisiin järkätä, niin kuin me ollaan Pro Touria järkätty nyt. Ehkä jonain vuonna me voitaisiin jopa olla niin kuin Euroopan Pro Tourilla, mennään vähän askel ylöspäin. Mutta sitten mä sain myöskin yhden kiinnostavan puhelun, että täällä saadettaisiin haluta järjestää jopa major-kilpailu. Okei. Okay. Joka on sitten taas niin kuin tämmöinen, niin kuin, että jos Euroopassa vai Suomessa järjestetään yksi major ja se on ollut Euroopan Open, niin, niin sitten halutaisiin, niin kuin, että olisi toinen ja se olisi ollut Heinolassa. Joo. Ja tämä on tämmöinen niin kuin se, että älä kerro kellekään vielä. Tämä on salaisuus. Mutta se on nämä tämmöisiä, että niin kun on avoin erilaisille ideoille ja asioille ja kippikselle mahtuu kaikki periaatteella, niin siitä saattaa tulla yllättäviä puheluita, että hei, miten olisi vaikka tämmöinen. Kyllä, kyllä. Ja sitten se, että en mä tiedä toteutuuko tämä, mutta se on niin kun harkinnassa ja siihen suuntaan me rakennetaan tämä, niin kun, tämä muun muassa tämä iso kompleksi, mikä tähän tulee palvelemaan. Että meidän keskus on valmiina isoilla tilaisuuksilla. Mutta odotaan nyt steppi taaksepäin. Tämä oli tapahtumien osalta. Niin, kyllä. No kyllä meillä on siis viikoittain, meillä on viikkokilpailu, meillä on juniorikerhoa ilmaisena, juniorivalmennuksia maksullisena. Sitten meillä on naisten kerhoa löytyy. Sitten meillä on erilaisia tämmöisiä, esimerkiksi Power Put Open. Katri Koponen tuli järkkäämään meidän tämmöisen Euroopan suurin naisten kilpailu. Kiitos sitä Katrille ja heidän tiimille. Eli me tarjottiin heille rata ja he toi tiimin tänne ja me tavallaan toimittiin niin kuin rata-alustana. Niin he saa järkätä tässä tapahtumaa. Ja tämä on tämmöinen niin kuin hyvä juttu, koska me osataan tätä ratahommaa ja he osaa järkätä se oman tapahtuman omalle yleisölle, niin homma rullasi kivasti. Ja näin niin kuin tapahtumien osalta niin kuin ensi vuonna muun muassa tämmöinen tiiseri vielä, kerro tästäkään kellekään, mutta on semmoinen julkis parigolfi, okay. Invitational only tulossa. Ja siellä on nimekkäitä tyyppejä tulossa. Ai. Mutta niin se piti olla jo tänä vuonna, 2022, mutta se joutui peruuntumaan sen takia, kun se lähti vähän liian myöhään liikkeelle se ajatus. Niin just. Mut nyt mä sain viestiä tossa, että se on varmistunut jo 2023. Hienoa. Se tulee luultavasti elokuussa olemaan. Ja tulevaisuudessa mä voisin sen verran mainita vielä, että tämän radan osalta jätetään tämä vaikka tämmöisen pikku tiiseriin, niin se, että me saatiin kaupungilta lupa, että me saatiin lupa uudelle 18-väyläiselle radalle. Okei. Eli jos meillä on nyt amatöörirata, mikä on 18-väyläinen, se on A1-luokka. Sitten meillä on pro-rata, mikä on AAA1-luokka, eli 3A1. Niin meillä on tavoitteena, meillä on Pasi Koivu suunnittelemassa, Lapinmäen Ville, Riku Kankaanpää ja minä. Nelistä meillä on tämmönen mastermind-tiimi. Me lähdetään nyt tonne kameroiden niin toiseen suuntaan. Siellä on tommonen vanha Reuman sairaala, missä toimii Novene ja Valollinen hotelli, mikä on lähinnä tämmönen hotellipalvelu meillä, meidän kumppani myöskin, shoutoutit sinne. Niin me tehdään sinne suuntaan se rata. Tuossa on tarvikekeskus, missä meidän työtiimi käy hakemassa muun muassa kalustoa. Niin sen tolle puolelle ja sen lakeasuantien tolle puolelle. Se on semmoinen kiva alue. Ja sinne me yritetään saada tämmöinen AA1-luokan rata rakennettua. Okay. Koska monelle amatöörirata on tosi kiva. Mutta se on vähän niin kuin semmoinen, että sä lähestyt puttaat. Joo. Ja jopa juniori, oliko vitsi, mä en muista mistä sen kaverin nimeä tähän lähetykseen. Mutta juniorien kisoissa täällä pelattiin -17 tulos singlenä. Joo. Ja täällä on sitten Väkelä Väinö, että kumppanit käynyt pelaamassa ja Nicolò Castro pelasi sen muun muassa, jota on -15, -16, niin kuin sokkona. Eli se on helppo rata. Mutta sitten meillä on pro-rata, se on taas monelle liian vaikea, niin tähän väliin meillä on tarve. Eli kippis on syntynyt myöskin tarvepohjaisesti, eli se mitä tarvitaan, niin sitä me tehdään. Kyllä. Niin tulee uusi rata sinne ja tämmönen, älä kerro kellekään lisää. Mutta me ollaan puhuttu nyt kaupungin kanssa siitä, että he valaisisivat meille tuon amatööriradan parkkipaikan ja puttialueen. No ne. Ja se olisi tulossa 2024, ja samalla kun tämä uusi rata rakennetaan 2024. Ja tämä on siinä mielessä tämmöinen meidän uusi Kippis 5.3-projekti, mitä me nyt työstetään. Eli vaikka meillä on nämä ja noin täällä asiat kesken ja moni asia etenee, mutta silti samaan aikaan etenee ison linjan suunnitelma. Kyllä. Eli monesti ihmiset miettii, että miten mä leikkaan tuon nurmikon, kun se on nyt pitkä. Niin me mietitään nyt samalla jo, mitä me tullaan tekemään 3, 4 ja 5 vuoden päästä. Ne ei ole kovin tarkkoja aina sen 5 vuoden päässä, mutta mitä isommaksi asiat menee,
niin sitä aikaisemmin ja niin kuin isommin niitä on suunniteltava. Kyllä. Muun muassa mä kysyin valoihin tarjousta, että paljon maksaa valosuunnitelman tekeminen. Niin pelkän suunnitelman tekeminen on ne 20 tonnia. Siinä kohtaa mä yskin siellä, mä kysyin Heinolan kaupungilta, että miten olisi, että jos me tehdään tätä rataa ja tehoitaisiin sitten valoja, niin voisiko onnistua? Sitten vastasin, että he voi selvittää tätä asiaa, ja niin me ollaan saatu niin kuin varovaista peukkua ylöspäin sieltä. Mä en voi vielä luvata tähän videolle, että tämä toteutuu, mutta niin tätä yritetään. Ja sinne on budjettikulma, ollaan varaamassa nyt sitä 20 tonnia, että ainakin se suunnitelma tehdään. Niin just. Et eri asia toteutuuko se, mutta se, että meillä olisi kohta valaistu rata, kun syksyisin kumminkin niin kuin tämä niin kuin tulee pimeä nopeasti ja ihmiset, mitä haluaa pelata. Jep. Pro-rata on haastava valasta, kun se on niin iso ja se on vaikea, niin ei siellä kiva niin kuin pelata. Lähdetään tarvejärjestyksessä ensin liikenteeseen. Ensin puttialueet, se mikä palvelee kaikkea kansaa. Niin. Koska kierroslukumittareista, mitä me nähdään, Mikko Tanskalle shoutoutit, meillä on live-laskurit Kippiksellä, niin niiden perusteella katsottuna, niin pro-rata vaikka se on niin kuin arvostetuin ja tavallaan niin kuin suosituin, mutta siellä pelataan vähiten kierroksia, koska se on myöskin vaikein. Se ei ole niin kuin, siellä ei tule hyvä mieli. Lastenradalla ja amatööriradalla siellä tulee hyvä mieli. Jep. Ja ihmiset haluaa pelata niitä enemmän. Mutta tämmönen niin kuin räppi sulle tässä kohtaa. Näin. Kyllä, nyt ollaan varmaan saatu aika paljon Kippiksestä kuulla ja aika paljon myös odotettavaa ihmisille. No, tässä on pari asiaa, mitä mun tekisi vielä kertoa, mutta mä en viitsi paljastaa niitä, kun osa näistä on myöskin tämmöisiä yrityssalaisuuksia. Eli jätetään jotain vielä jotain. Vähän, mutta niin kuin, tämä nyt kertoo, että on paljon on tulossa, paljon on tapahtunut ja Kippis on varmasti semmoinen paikka, mikä ei tule pysähtyä missään vaiheessa. Ei. Meillä on siis on suunnitelmia vuoteen 2030 asti ja me ei voida harjoitella vaikka niin kuin meillä ei ole Heinolassa ollenkaan talviharjoittelupaikkaa, missä voisi heittää täyttä drivea vai kuplahallia. Me on vähän katsottu alueita, minne me voitaisiin rakentaa yhdessä jalkapalloseuran kanssa kuplahallin. Eli se, että kaikkeen ei tarvitse mennä sillä tavalla, että minä nyt menen tonne ja kysyn kaupungin päättäjiltä, että voitteko te rakentaa ja teen kuntalaisaloitteita ja kaikkea. Koska se on pitkä tie ja ei välttämättä toimi. Joskus toimii, joskus ei. Vaan toinen tapa, se mihin tämä maailma on mun mielestä menossa, niin se, että se vaatii sitä ikään kuin kansalaisaktiivisuutta ja yhdistyksiä, että se yhteisöstä nousee se intohimo ja se, joka vie asioita eteenpäin ja tukee. Koska sen jälkeen ikään kuin kaupungin koneisto ja byrokratia saattaa tulla tukemaan sitä, niin kuin meillä Heinolassa on käynyt. Että ei tämä Heinolan kaupunkikaan alkuun, niin ei ne ollut heti mukana ei tässä hommassa. Niin, kyllä. Vaan se, että niin kuin mä puhuin, että ei saatu koreja sun muita. Sitten sen jälkeen, kun me tehtiin korit, ne antoikin meille ylläpitorahaa. Sitten sen jälkeen niin 4000 euroa vuodessa ylläpitorahaa. Me ylläpidät, me oltiin sieltä, että wow, nyt meillä on jotain. Pienin askelin. Ja nyt kun me järkättiin viime vuonna tämä Fripa-festari, 21 päivää, niin kaupunki sen jälkeen soitti meille itse, että hei, pitäisikö päivittää tämä ylläpitosoppari? Tämähän on oikeaa toimintaa. Täällä on huippupelaajia, tiktokkaajia, somettajia ja kaikkia. Että hei, pitäisikö päivittää soppari? Ja kysyn multa, että mikä on sopiva summa? Ja mä ajattelin, että no, +50%, että 6 tonnia on sekä hyvä. Tämmöinen realisti. Niin mä en tiedä, miksi mä pienensin itseäni. Mutta sitten ne soitti mulle vähän hymyille ja soitti pari viikon tapaa takaisin. Ja nyt tämä oli niinku viime vuonna. Ja nyt sitten tänä vuonna ekaa kertaa, niin meillä on nyt jatkuu vuosittain, niin 10 000 euroa vuodessa. Ja me saadaan kaupungilta rahaa pelkästään ylläpitoa. Ja se voi kuulostaa frisbeegolfista, että tämä on iso summa. Mutta sitten jos me suhteudutaan tai johonkin vaikka jalkapallo tai niin, jäähalli tai mihinkään muuhun tämmöisiin isoihin lajeihin, niin kaupunki pääsee tavallaan tosi helpolla, kun ne ikään kuin antaa meille bensarahaa tai parkkirahaa, niin sanotaan, että me voidaan niin kuin vähän huoltaa koneita, perustoimintaa. Ja sen lisäksi me haetaan kumppaneita ja moninkertaistaan se leader-hankkeella. Kyllä. Niin me saadaan tämmöinen niin hyvä hyrrä käyntiin ja kaikki seurat siellä, ketä tätä katsotte, missä kamerassa ikinä oltakaan nyt, niin se, että aivan oikeasti te pystytte tekemään tämän ihan saman. Se ei tapahdu ekana vuotena eikä välttämättä tokana vuotena. Me meni Kippiksellä, ennen kuin tämä laji nousi boomiin, niin me meni 15 vuotta saada ikään kuin mopo käyntiin. Mutta nyt me löydettiin jo kakkosvaihe. Mä oon kuullut, että mopossa on lisää vaihteita. Niitä löytyy. Just näin. Kyllä. Mutta hei, kiitos Jere Pohjankoski, otetaan nämä legendaariset pienet kivet tähän loppuun. Ja mä lähden nyt kotiin suunnittelemaan ensi vuoden Kippireissu, että mä pääsen oikein pelaamaan. Nyt alkaa tulla niin nopeasti pimeä, että joo, just näin. Laita mulle viesti, kun tulossa. Katsotaan, mäkin voisin lähteä sunkaan kiesillä. Kyllä, järjestetään siitä, kun on tapahtunut. Kuvataan siitä vaikka joku. Just. Ehkä saat meitä messin julkis parikolmassa. Ei mitään, tiedä. Lähdetään katselemaan. Mutta kiitos tästä ja Kippikselle kaikkea hyvää. Hei, kiitoksia. Yes. Moro. Moi moi. We'll be right back.